Hirvee. Hampaaton läski on maistamassa tus paket pitees. Sreamseese et union. Eli tässä olla... Pitäis tuota noin niin olla tuorejuusto ja spulinmakuisia seksipaloja. Jaha. Otetaanpa siitä auki. Tuoksu on ihan ok ja tällaisia paloja ne ovat sitten maistamaan. Tulevat muuten ne vahvas pulimaku. Nämä on kyllä jos pulin ystäville. Oikein mainiota. Vähän kovia meinaa olla ikenelle, mutta maku on oikein hyvä. Ei tuota hirveästi tuota tuorejuustoa maista. Mutta joo, kannattaa näitä ja näitä testata. Näitäkin voi olla hyvä hippailla niin johonkin hippiin. Onkohan näitä paljon suolia? Yksi piste 3 grammaa 100 grammassa. Ei pidä liikaa syödä verenpainevammaisen. Joo. Maku oli oikeinkin hyvä. Minä annan näille arvosanaksi 4/5. Mutta jotta ruoka ei olisi liian terveellistä, niin otetaan pieni pommas. Tekipäs se höpyä. Noin, kosketelkaa toisianne. Se on moro.